Joo, tässä taas. Olin hieman viikolla vierailemassa hieman sukulaisten luona, niin maalla, niin siellä tapahtui yhdessä hetkessä sähkökatko iltapäivällä. Ja se jatkui itse asiassa jonkin verran pitkään, siellä 4-5 tuntia sinänsä. Hyvin ikävä tilanne, mutta maalla oli kohtalaisen hyvin varautunut puulämmitteisiä, lämmitteisiä taloja, mökkejä ja muita. Pystyi helposti sinänsä ja lies puulämmitteinen, jolla pystyi lämmittämään niin kuin iltajuomisen sinänsä. Sähkö tosi tuli takaisin aika nopeasti sinne illan puolella sinänsä, ei hätiä sinänsä. Mutta oli varustauduttu tällaisiin mahdollisiin taukoihin ja muutenkin lähisuvussa on sellainen tilanne, että hei, jos tulee sähkökatko, niin on varavoimaa ja muuta vastaavaa tai sitten varusteita, joilla selvitään tästä ikävästä katkosta sinänsä, vaikka voisi kestää päiviäkin, niin silti selvisi jotenkin. Mutta mitä tapahtuu, jos se tapahtuu kokonaiselle maalle? Libanonissa tämä ihan äskettäin tapahtui. Koko maa on ilman sähköä. Miettii hetken. Kokonainen maa. Miljoonia ihmisiä. Niitä loppui sähkö. No, kai voisi olla sinänsä tyytyväinen, kun se on Libanonissa. Se on kohtalaisen lähellä päivän tasaajaa, niin yöt ei muutu kylmiksi. Mutta iso osa maasta on niin kuin, no, tai koko maa on suurin piirtein pimeä. Tässä tuli mieleen sellainen pieni pätkä, jonka katsoin internetistä. Ihmiset oli kokoontunut valokennokäyttöisen, aurinkokennokäyttöisen katulampun alle illalla. Se oli niiden nuotio kirjaimellisesti tässä pimeässä maailmassa. Ja tämä oli niitä hetkittäisiä katkoja, mitä oli. Nyt se on mennyt koko maahan. Ja tietojen mukaan se kestää useita päiviä, ainakin virallisten tietojen mukaan. Miten sä säilyt ruoka? Miten sä säilyt jääkaappi, pakastin ynnä muut vastaavat? Joo, voi tulla pieni haaste tässä vaiheessa. Miten vesipumput, jäteveden poisto, hei, sairaalat. Joo, ai niin. Libanonissa sairaalahenkilökunta on karannut ulkomaille. Aivovuoto on valtava. Inflaatio on syönyt ihmisten ostovoiman. Ja lääkintähenkilökunta on lakossa Libanonissa. Vain kiireellisemmät tapaukset hoidetaan. No, tässä vaiheessa voi olla leikkaus pikkusen vaikeaa. Teet sä jotain sinänsä, jos sulla ei ole valoa sinänsä. Puhumattakaan hengityskoneita tai muita vastaavaa, mitä nykyaikaisessa niin kuin hoitohenkilökunta tarvitsi sinänsä. Varsinkin jos vähän monimutkaisempaa juttu. Joo, taisi tulla pikkuinen ongelma. Eikä vaan pikkuinen, vaan aika katastrofaalinen. Libanon on niin kuin, no, romahtamassa. Tai se maa niin kuin pikkuhiljaa rapautuu pois. Niin kuin mä olen puhunut siitä monta kertaa, se räjähdys on vaan pienempiä ongelmia, mitä siinä maassa on. Se on vaan oire siitä, mitä siellä on tapahtumassa. Valtaeliitti jossain määrin pitää kiinni vallasta. Ketään ei ole saatu vastuuseen. Niin kuin sanoin, Hizbollah-järjestö, terrorijärjestö, joka on, se on valmis ajamaan maan sisällissotaan, jos se, niin kuin johtoa tai muita syytetään. Samoin siellä moni muukin johtohenkilö on valmis taistelemaan viimeiseen asti, että ne pysyy vallassa. Tavallinen kansa ei oikeasti voi mitään. Tai no, kyllä se voi, mutta se tarkoittaa sisällissotaa. Ja no, siihen ei ole kovin valmiita sinänsä. Joten ihmiset vaan jää kärsimään sinänsä. Inflaatio on niin kuin karkaamassa ja se on syönyt talouden sinänsä. Julkisilla aloilla, no, niillä ei ole rahaa. Mäkin näin jonkun pienen pätkä, että armeija itse asiassa siellä helikopterit lennättää turisteja, että ne pysäisi jotain tuloja sinänsä. Joo, alkaa käydä epätoivoiseksi koko tilanne sinänsä. Maa alkaa rapautua pikkuhiljaa sinänsä. Toivotaan nyt, että se saa ainakin energiaa jostain, että voisi toimia. Mä tein silloin jutun, että Iranhan on lähettänyt sinne öljyä sinänsä, että pitäisi maata pystyssä. Tosi Hizbollahkaan jakaa sitä. Saa nähdä, että pystyykö nyt sekään lähettämään tähän ongelmaan niin kuin tarpeeksi energiaa. Koko maa on mennyt pimeäksi. Tämä on aika vaikea ehkä ymmärtää täällä Suomessa. Mutta oikeasti. Kaikki on mennyt siitä maasta pois. Nykyaikainen yhteiskuntahan ei pysty toimimaan tässä. Toivotaan, että se voimakatko nyt saadaan korjattua, että jotain ne alkaisi vetää yhteen siellä siinä maassa sinänsä. No, eiköhän rikkailla omat generaattorinsa ja muut vastaavat, mutta
kauan nekin voi kestää sinänsä. Polttoaine on lopussa samasta. Energialaitokset ei saa mitään. Ja no, sitten kun tulee pimeätä, niin todellakin tulee pimeätä. No, onneksi siellä nytkään aurinkopalo on säännöllisesti toisin kuin Suomessa, niin kuin sanoin. Ja ainakin lämmintä, että ihmiset ei kuole kylmyyteen. Tosin voi sinnekin välillä talvilla vähän kylmä tulla sinänsä. No, tässä nähdään, miten nykyaikainen maa voi oikeasti romahtaa. Tai rapautua vaan pikkuhiljaa pois. Tässä kaikki. Jatkoa.